Mähän sanoin. Et vastaa. Sä Pertti nyt. Sä et lähde mihinkään. Et ilman mua. Nähdään edes oikein. Kuulit sä? Jenni, rauhoitu nyt. Jenni. Sä tiedät, että mä rakastan sua. Et sä taju, ettei se mies siellä Saksassa oo sun arvonen. Ja säkö oot? Koita nyt, Jenni, ajatella järkevästi. Niin. Mitäs nyt? Et tainnut funtsi tätä juttuja loppuun asti. Mitä? Älä ärsytä sitä. No niin. Nyt mä oon miettinyt kaiken valmiiksi. Me tarvitaan auto. Tilataan taksi. No se ei käy nyt. Miksei? Kaapataan se ja lähdetään kaikki yhdessä Permuudalle. Onko sulla auto? Mulla? On. Mut se on huollossa. No mikä siinä on vikana? Vaihdelaatikko. Mitä sä oikein selität? Naiset, ne vaan sotkee asioita. Ja miesten päitä. Yrität sä vihjalla, että mä oon jotenkin epätasapainoinen? Että mä en yhtään tiedä, mitä mä teen? Tässä on itse kukin mennyt joskus vähän äärimmäiseksi. Ei. Sä sanot, että mä oon hullu. Ihminen ajautuu joskus ristiriitatilanteisiin. Ja silloin se ei tiedä, mitä se tekee. Tässä sun maitokaupassa on nyt 3 henkilöä, josta yksi saa kuulla vähintään polviensa, ellei se osaa pitää turpaansa kiinni.